Silloin mä sain tuossa järjestettäväksi MP11-näyttely Osiris Freestyle Zone ja sain sinne sainastua kaksi kovaa freestyle motocross-kuskia, Vesakeen Jenkeistä ja sitten Daniel Podinin Ruotsista ja sitten meillä oli siinä stunttia, 4 kappaletta stunttikuskeja ja tietysti olin ajamassa itse ja tiimikaveri Miku, mutta sitten oli pari nuorempaa lupausta. Ja mä olen aina halunnut tehdä tommosen esiintymishomman niinku sen shown niinku ikään kuin vaan kuin rock-konserttina. Ja mä oon pitkään haaveillut, että mä voisin toteuttaa sen. Mulla on yksi hyvä kaveri, rumpali, sellainen kuin Miikki Kunttu. Tosi kova live-rumpali, kapulat pyörii koko aika ja erittäin mahtava esiintyjä. Lähdettiin rakentamaan oikeastaan sen rumpalin ympärille sitä showta ja siinä ei ollut mitään turhia semmosia välispiikkejä eikä mitään semmoista turhaa yleisöhuudatusta, että vedettiin oikeastaan tykitettiin 25 minuuttia putkeen. Tietysti yksinhän mä en ole pystynyt tällaista hommaa järkkäilemään, vaan mä olin saanut aika hyvän tiimin siihen ympärille, talkootyöläisiä, hyviä ihmisiä ympärillä, jotka on auttanut talkooväkeä. Ja kaikki puhasi yhteen hiileen, joka sitten näkyi sinne esiintymisalueelta sinne ulospäin katsojille. Ja mä sain siitä aika paljon jo heti viikonlopun aikana positiivista palautetta ja jonkun verran negatiivistakin, mutta mun mielestä se oli sekin positiivista, koska se negatiivinen tuli ainoastaan siitä, että meillä oli musiikit ja äänet liian kovalla katsomoa, että jotkut ei oikein kestänyt sitä korvilleen, mutta rock-konserteissa ääni on kovalla ja niin oli meilläkin ja sillä tyylillä tullaan jatkaa eteenpäin.